Morjes, morjes, tässä on taas Korreli, pitkästä aikaa, no ei se nyt kauhean pitkä aika loppujen lopuksi ole, mulla on pidempiäkin taukoja tainu olla, joskus aikoinaan. Elikkäs mä nyt farmasin Death Knight Lord Classia, ja mä oon saanut kaikki tarvittavat tavarat sitä varten, ja mä aion nyt ostaa sen Classin ja sen jälkeen kehittää sitä, tietysti myös laittaa enhancementsit niihin ja niihin tavaroihin, ja tai ei mun välttämättä tarvi laittaa enhancementsia, mulla saattaa olla jo tuolla repussa semmoisia tavaroita, joissa sopivat enhancementsit, paitsi tietysti siihen klassiin pitää laittaa enhancementsit. Joo. Elikäs, olen nyt täällä Bone Castlessa ja täällä on se kauppa, josta voi ostaa sen. Ja tadaa, hieno homma. Nyt voin ostaa sen. Ja sitten laitinkin siihen enhancementsit. Mutta katsotaan ensiksi, että onko mulla joku sellainen ase, koska mä laitan Fighter ja Lucky. Ja toi Lucky tulee olemaan ase. Tai Luck, kumpi se onka, eikö Lucky se on. Mutta mä en vaan tiedä minkä aseen mä ottaisin, täytyy katsoa tuota damage-rangeakin. Tietysti mulla on se ase, mikä tekee 15% enemmän damagea, mutta ei kai se niin tärkeä taas se ase. Mä voisin ottaa ihan nämä. Katsotaan ensiksi missä mulla on noin. Missä mulla on noin fighter. Jaa, mulla on sopiva. Niin mulla on nämä. Näissä fighterit. Fighterit, hyvä juttu. Laitan koko setin päälle sitten. Ei tämä kuulunut siihen nyt. Se oli tämä. Mä nyt löytäisin sen täältä sen armo, niin tossa se onkin. Eli tuo ja siivet sitten. Mitkä siivet siihen tulikaan? Kyseen siivet taisi tulla. Täytyy löytää ne. Ellen mä pankkiin niitä laittanut sitten, en ole todennäköisesti. En, tossa ne ovatkin. Ja ase vielä sitten se laki. No. Nää sopii tähän hyvin nämä, koska nämä sinisen väriset. No se sopii jotenkin. Ei se niin tarkkaan ole. Ja sitten. Jaa, no ei mun tarvi kyllä, kun mä voin tästä menusta suoraan nostaa enhancementsit. Sitten lakiin. Ei vaan fighteriin. Noin. Se laitetaan sitten tähän Classiin, jos mä löydän sen jostain tuosta. Noin, hienoa. Sitten mennäänkin kehittämään tätä Classia. Heti ensimmäisenä. Siihen tosiaankin sopii Lucky ja Fighter. Fighterit varmaan sen takia, kun tuossa on fysikaali-iskuja. Eli fyysisiä liikkeitä, skillejä. Ja laki sitten taas jonkin muun takia. Ja tässä on Magical näemme, mutta se ei nyt niin paljon vaikuta. Ei sitä yhden Magicalin perusteella voi laittaa sitten useita Magicalia oikein. Ja mennään sitten Nightmare paikka, kun se nyt oli. Ei mennä tonne, vaan mennään tonne noin. Mä oon tottunut menee 1337. Nightmare on tyhjä. Mä oon serverillä Artix. Something is wrong. Totally. No. Kai mä sit on yksin täällä. No joo, en mä muuten voi tätä armoria pistää, koska mun täytyy laittaa tämä. Tämä, että mä saan enemmän EXPtä. Ei EXPtä, vaan glass pointsia. Onkohan mulla täällä nyt edes. On hyvä. Hyvä, täällä on tämmöset. Valmiina jo repussa. You have nothing left to fear. Loneliness. Tänne vaan. Parasta. Jos kehitetään nyt ensiksi tätä klassia tässä. Ja katsotaan näitä skillejä sitten samalla. Mahdollisesti. Tuo päälle. Sitten kimppuun. Sikalimppuun.
Otetaan sitä ensimmäistä skilliä sitten string. Joo, en mä pysty lukemaan tässä samalla, kun toi lähtee pois. Tulee tää kehittäminen olemaan tosi tylsää yksi. Niinku hidasta. Mutta kyllä tosta hienosti EXP tulee ainakin, koska on boosteja. Jaa, tää iskee kahteen näemme. Mä huomannut ollenkaan. Paha homma sinänsä. Meikäläisellä ei riitä healti. Mitä sä siellä tapaat? Täällä on vihollinen. Onks mulla oikea klassi? Ai. Au. Mä tuun aina kuolemaan. Muutenkin mä aina kuolen. Jokaisella klassilla, minkä mä saan, niin mä tuun kuolemaan aina niillä. Vaikka mä pyrin siihen, että mä kuolen kertaakaan, mutta aina mä kuolen. Mutta ihan sama. Ketä kiinnostaa? Retuja kiinnostaa. Ja toisaalta tosiaankin tämän jälkeen on tulossa Adventure Quest 3D-video, koska sinne tuli se päivitys. Shadow Wolf päivitys, mistä mä tykkään, ja sinne tuli se luola. Se vähän haastavampi sitten. Tai en tiedä, onko se sama luola, mikä siellä oli, mutta ainakin aika haastava. Olen siellä käynyt ja vähän aikaa tappanutkin niitä hirviöitä, niin aika voimakkaita on. Apua! Miten tällä voi selvitä, kun täällä kuolee koko ajan? Mitä tää mahtaa? Onko täällä mitään? Onko se healing skill tosiaankin tuo viivinen? En tiedä, mutta... Aika jännä, että mä oon kuollut näin monta kertaa. No, kaksi kertaa. En ihmettele yhtä, jos kolme ukkelia kimpus vai onko se kaksi? Nyt niitä on neljä. Jippikajee. Oi voi. No nyt on rank 2 ja mitä tää tekee? Tekee ihan kivasti damagea, mutta... Mä kuolen joka tapauksessa. Koska kukaan ei pelasta mua. Ai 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 ai. Joo. Okei. Kai mä sitten vaan annan ukkoni kuolla, kun ei tässä muutakaan vaihtoehtoja oikein tunnu olevan. Minä en jaksa alkaa lepäilemään tässä tappeluiden välissä, koska minä olen sitä mieltä, että se kuoleminen on paljon parempi ratkaisu. En tiedä kyllä miksi, mutta johtuuko siitä? Koenkohan mä sitten nopeampana respawnata, kun hommata takas manat ja healtit? Todennäköisesti kyllä. No ainakin nää respawnaa aika nopeasti. Olen huomannut se. Yllättävän nopeasti. Vaikka meitä on kaksi täällä vaan. Apuva. Nyt vähän nopeentui tää pointsien saanti, kun mä sain ton toisen skillin, mutta... Se ei silti pelasta minua. Damn. Kohta level 3, sitten kun on level 5, voinkin alkaa selittämään jo skilleistä vähän. Mikäli minä tajuan niistä itsekään mitään. Jos se lukee selvästi siinä englanniksi, niin sitten minä tajuan. No, klassi on tosiaankin jo aika vanha, nyt pari kuukautta. Voisin sanoa pari kuukautta vanha jo, ja mä itse huomasin tämän aika myöhään. Noin kuukausi sitten, koska minä tämän vasta hommasin kuukausi sitten. Aloin hommaamaan tätä kuukausi sitten. Ihan keräilymielessä tietysti. Aseitahan en maksa tästä, koska se voi hommata ilmaiseksikin. Se vaan vie aikaa enemmän sitten. Tämä on kai käsittääkseni, mitä luin Design Notesista, niin tankkiklassi. Ja kohta selviää, onko. Sitten kun mä nää skillit luen, niin siitä selviää ehkä enemmän. Sitten. Kivaa taas kuolin. Tai ainakin moneen tekee damagea. Ja se on hyvä juttu. Uff.
Tää video oli tarkoitus oikeastaan kyllä tehdä jo eilen. Tai no, niin. Eilen ja eilen tää oli tarkoitus kyllä tehdä, mutta mä en tehnyt sitä sen takia, koska... sen takia en tehnyt, koska halusin pitää tauon ja pidinkin. Mun mielestä tää oikeastaan tänäänkään ollut tarkoitus tehdä vielä. Tein nyt kuitenkin. Kun... no, ennemmin ja myöhemmin tää tulee sitten eteen tää videon teko tästä klassista. En tehnyt sitä sen takia eilen, kun minä tein sen Adventure Quest Words music videon, niin sen takia en tehnyt tätä videota. Ja sen takia ajattelin pitää pidemmän tauon, mutta en sitten pitänytkään. Mitäs? Mikä sitä rankki nyt onko? Kolmonen. Nyt sitä vitosta jo, pikkuhiljaa. Rank 10:ssäkin on passiivinen skill, mutta ei sillä ole niin merkitystä kuin se on. Tai se ei ole mitenkään ihmeellinen. Niin en mä, ei se ole niin tärkeä. Nämä skillit on tärkeimmät kaikki nämä tämmöiset, mitkä itse aktivoidaan. Ei hemmetti. Mä en ole käyttänyt tätä ollenkin tätä skilliä. Pitäis varmaan käyttää varmaan. Pitäis ehkä. En mä tiedä. Jos siitä on haittavaikutuksia, niin katsotaan ne. Että kai sitä voisi alkaa käyttämään sitten. Noin. Sitten vedetään sitä nelosta. Ai, sittenkin ihan kivat damagit. Se, että mikä sitten, mitkä ovat sitten hyvät enhancementsit, ovat ihmisten päätettävissä. Päättävät itse, mitkä ovat hyvät. Minä ainakin pidän näitä One Lucky ja sitten Three Fighters. Ihan vaan sen takia, kun mä en jaksa alkaa selvittelyä, mitkä ovat hyvät. YouTubessa saattaa videoita olla ja varmaan onkin videoita tästä. Todennäköisesti on tästä klassista jo. Mutta niitä sitten kannattaa seurata. Se on ihan mielipide. Juttu, koska joka tapauksessa siihen tulee aina menettämään. Jostain päästä sä menetät sitten. Sitten jos sä vaadit enhancementsia. Koska ei... klassi, jossa on kaikki lakia ja sitten tota... kaikki fight... klassi, missä on sitten kaikki fighteria, niin... ei ne oo verrannolliset sillä lailla, että... tai on verrannolliset, mutta niissä ei ole samat statsit todellakaan. Ihmiset ei kiinnitä aina huomiota niihin statseihin niin paljon. Ihmiset haluaa vaan damagee. Ja damage ei ole tärkein, kuitenkaan. Vaikka niin voisi luulla. Mutta sekin taas riippuu ihan klassista sitten. Mua ei toi damage niin paljon oikeastaan kiinnosta. Mua ei kiinnosta max hitti. Sillä ei ole mitään merkitystä, iskeekö pelaaja 10 miljoonaa vai 100 000 maksimissaan vai iskeekö se vasta sitä 10 000. Sillä ei mitään merkitystä. Oi voi. Taas kuolin. Mutta kohta saadaankin, no ei nyt ihan vielä, mutta aika piakkoin. Rank 10. 11 minuuttia jäljellä tuota boostia. Riittää hyvin rank 5. Otan tämän klassin varmaankin rank 10 jossain vaiheessa. Aika todennäköisesti. Todennäköisesti kyllä, koska tää on tämmönen klassi, joka tekee monen vihollisen damagia. Niin on helppo kehittää. Saa nopeasti tappoja, niin mikä siinä? Mikäs siinä sitten? Yritän pitää tämän videon mahdollisimman lyhyenä kuitenkin. Ja samalla esittää asiani tämän videon aikana. Ja tehdä ne jutut mitä pitää. Eli katsoo nyt menenkö mä testaamaan tätä sooloa. Menenkö sooloa maan kapteenia piratispaikassa. Tässä tulee jo testailtua aika tarpeeksi tätä farming puolta, farmauspuolta. Mutta kyllä mä sen testaan sillä piratessakin vielä.
todennäköisesti. Ja heti sen jälkeen, kun tämä on rank vitonen, niin menen piratessiin. Ja jätän tämän kaveri tänne yksin tappamaan näitä. Varmaan mukavaa. Millä klassilla se tappaa edes näitä? Ja täällä on joku toinenkin, Disloyal. Abyssal Angel, oi se klassi, hieno klassi. Sillä on Undead Slayeri, selvä, hieno homma. Joo, jostain täytyy aloittaa. Nyt käyttänyt nelosta aikoihin. Mitä ihan ok klassilta tuntuu. Täytyy perehtyä nyt skilleihin sitten paremmin. Kuten rank vitonen. Ja se on ihan kohta rank vitonen. Ei paljoa puutu enää. Se hieno show ads. Tää mukaan. Hieno homma. Se oli jo aikoja sitten tollanen, että se näyttää väärin ton. No niin, se on rank vitonen. Nyt mä voin lähteä pois täältä. Tapaan ne. Mä en halua. No ei sitten. Kai mun täytyy ne tappaa loppuun sitten, että mä pääsen pois täältä. Paitsi jos mä teen tälleen. Hehe. No niin, piratessiin sitten. Se on rank vitonen. Sitten voidaan mennä skilleihin. No, tää on kyllä aika wastea, mutta mulla nyt noita on aika tarpeeksi. Mä en usko, että tulee ihan hetkessä loppumaan, kun tää kehittäminen on aika nopeeta kuitenkin. Okei, ensimmäinen skilli. Tai tää ei oo skilli. Mun ei pitänyt tää kyllä esitellä ollenkaan edes, mutta autoatakki on autoatakki. Siitä ei tarvitse kertoa sen enempää. Katsotaan statseja tässä välissä. Siinä statsit ovat siis tämän näköiset. Ihan ok, hit chance nyt on vähän huono. Tää on yllättävän huono sillä, että omasta mielestäni. Heisti. Ihan ok. Korkeampi saisi olla. Kritiikaali on aika hyvä. Evasion on myös aika hyvä. Ja damage range on tuollainen ja DPS 125. Niistä statsista sen enempää varmaan tarvi kertoa. Ensimmäinen skilli, Harvest Bone, 8 manaa kuluttaa 3.5 sekunnin cooldownilla. Physical isku. Strengthen your counter by harvesting the bones of your enemies. Bone harvested causes more damage over time for each stack and improves the power of your gauntlet, which buffs your other abilities, stacks up to 10 times, hits up to 3 enemies and lasts for 16 seconds if not restacked. Eli toisin sanoen, suomeksi tästä nyt. Bone harvested causes more damage over time for each stack. Jotain stakkeja antaa sitten selvästikin. Ja nostaa voimaa. Ilmeisesti tää skilli sitten vahvistaa muita skillejä näemmä. Stakkaa maksimissaan 10 kertaa ja iskee maksimissaan 3 viholliseen ja kestää 16 sekuntia. Yksi stack. Tai siis aina kun on stakannut. Jos ei edes stakkaa, niin se alkaa aina alusta se aika siis tietysti. Sitten kun restakkaa. Eli tätä kannattaa käyttää ilmeisesti aika paljon, koska se vaikuttaa muihin skilleihin. Eli se varmaan on tämä Bone Gathered. Joo, kyllä. Sitten on toinen skilli, Curse of Grim Skull. 15 manaa kuluttaa 16 sekunnin cooldownilla, physical. Curse up to 3 foes with the burden of Grim Skull and inflict damage over time effect that also slows your foes haste and forces them to attack you. Enemy haste reduced more with more stacks of bones harvested. Elikkä 3 vihollisen tekee maksimissaan damagea selvästikin ja aiheuttaa damage over timein ja hidastaa. Ja hienosti tässä lukee also slows your foes haste. Joo, en ole koskaan nähnyt. Yleensä se on ollut semmonen niinku
Reduces your force haste. Todennäköisesti. Mutta joo, hidastaa siis vihollisia. Tai niiden tota hyökkäystä. Niiden pitäisi hyökätä kai hitaammin. Mä en tiedä vaikuttaako NPC pelaa tommosiin hahmoihin ollenkaan. Tai hirviöihin ylipäätään. Mutta niin sen pitäisi tehdä. Hidastaa. Ja sitten tämä skilli pakottaa viholliset hyökkäämään myös sinuun. Vähän niin kuin tässä Chrono Commanderissa se skilli pakottaa hyökkäämään sinuun. Mutta joo, se selittää miksi tää on tankilässi. Ja niinhän Chrono Commanderi on myös tankilässi. Olen aina ollut sitä mieltä, että se on tankilässi. Ja se on. Ja sitten toi heistin vahvuus, tai paljon se vähentää sitä heistiä, niin se riippuu taas siitä, että monta on stakkeja noita bones harvestettejä, tai bones cutherit se varmaan oli oikeesti. No, sillä niin merkitystä, mikä se oli bones gathered, tai bones harvested. Okei, sitten on bone gauntlet, 25 manaa ja 15 sekunnin cooldownilla, physical. Strike with your bone candle and dead grasp your enemies. Up to 3 foes feel their life slowly crushed, causing damage over time and reducing their damage output. Enemy damage reduced more with more stacks of bone harvested has a small chance to give you a calcium rush which buffs your haste by 30% for 6 seconds. Okei, tuleeko paljon tietoa? Eli 3 viholliseen maksimissaan iskee. Ja aiheuttaa vihollisen damage over timein taas kerran, eli dotin. Ja sitten vähentää niiden damagea, mitä he tekevät sinuun. Eli damage outputtia. Eli ulos menevää damagea, vähentävät sitä. Heidän damageansa. Heiltä lähtevää damagea tällä tosi yksinkertaisesti sanottuna, heiltä lähtevää damagea vähentää. Ja sitten on toi, mikä siinä vielä lukee sitten, enemy damage reduced more with more stacks of bone harvested. Ja se damagemäärä, se paljon se vähentää, laskee sitä vihollisen damagea, niin se riippuu ihan bone harvested määrästä sitten. Ja sitten on pieni mahdollisuus antaa tälle ukkelille, eli itsellensä, Calcium Rush, joka buffaa heistiä 30% 6 sekunnin ajaksi. Ihan hyvä. Tältä vaikuttaa. Ja sitten on Magical Enchantment, 20 manaa 20 sekunnin cooldownilla. Magical, you tap into the power of death to pull your form back together. Heals you a moderate amount and significantly increases your damage resistance for 10 seconds. Increased by stacks of bones harvested also applies Tainted Marrow, which reduces your damage output and crit chance for 6 seconds. Elikäs, tuli aika paljon taas tietoa, kun en ole käyttänyt tätä skilliä eikä vielä oikeastaan kertaakaan, mutta ei sillä merkitystä. Elikäs se siis antaa healthia sinulle. Siinä lukee heals you moderate amount. Ja sitten merkittävästi nostaa sun damage resistanssia, eli damage vastustuskykyä tai kestävyys, oikeastaan resistanssia, niin damage resistanssia, eli sun kestävyyttä voi sanoa oikeastaan tälleen. Joo. Kestävyyttä 10 sekunnin ajaksi, eli otat vähemmän damagea toisin sanoen. Ja sitten, no, sit se lukee vielä lopussa increase by stacks, tai nyt ihan lopussa ei lue, mutta melkein lopussa increase by stacks of bones harvested. Ja se varmaan se määrä, että paljon saa sitä damagea, paljon se sitä damagea vähentää, niin se riippuu sit varmaan ihan tosta, tai riippuu bones harvestedin määrästä. Vaikka se on kyllä mun mielestä edelleenkin gathered. Kyllä se lukee, tai se on bone gathered, mutta ja sitten also apply Tainted Marrow, joka vähentää siis mitä? Also apply Tainted Marrow, which reduces your damage with a crit chance. Aha, se vähentää sinun itsesi
sinun itseltäsi lähtevää damagea myös, sinulta itseltäsi lähtevää damagea myös, ja kritikaalin tekemismahdollisuutta 6 sekunnin ajaksi. Ja okei. No. Oli siinäkin jotain negatiivista vähän. No eipä se haittaa. Laitetaan tämä armori nyt päälle. Tai no ei laiteta, kun mä pidän tätä vaan. Näytetään vielä tätä, millainen tää on täällä sitten. All right. Tänne vaan kaikki. Eli miten mä tätä skilliä nyt käyttäisin, niin mä hakkaisin tätä ensimmäistä skilliä niin monta kertaa kuin mahdollista. Koska se stakkaa 10 asti, niin sitä kannattaa käyttää. Jonka jälkeen sitten vain yksinkertaisesti sanotaan tälle, että se spämmitään 3 ja 4. Ei siinä oikeastaan muuta. Tää on aika skillien spämmimisklassi. Miten tää muuten saa mana takas tietysti? Dead Knight Lords gain mana whenever an enemy takes damage from one of the dragons. One of the Dead Knight Lords skills. Okei. Okei, selvä. Eli aika helposti saada magia. Manaa siis. Näin mä. Että joo, tosiaankin. Eli aika lailla tämmöstä skillien spämmäämistä 2 niin useasti kun vaan pystyy ja sitten 3 ja 4 sitten spämmiin siinä vaan ja 5 sitten tarpeen tullen ilmeisesti. En mä tiedä, kyllä sitäkin kannattaa varmaan käyttää tätä 5. Senkin takia, kun se vähentää damagea, koska se on aika ilkeä, jos vihollinen iskee suhuja. Mut jos haluaa pelata niinku varman päälle sillä, että jos sä oot esimerkiksi joku tiimin kanssa, jos sä oot tiimin kanssa jossain tappamassa bossia ja sä käytät tätä, niin ehkä se, riippuen siitä bossin damagesta, niin kannattaa ehkä stakata tää ensiksi 10. Tää ensimmäinen skilli laskee vaikka näitä tälleen ja sit sen jälkeen käyttää 5. Oliks tää 6 sekuntia vai oli? Hieno homma. En oo laskenut yhtään kauan tässä on mennyt, tai kuin monta on stakannut, mutta käydetään nyt 5 nytten tässä välissä. Ei tullut kyllä kauheasti healthia, täytyy sanoa. Mutta vähensi damagen ottamista. En mä tiedä paljon. Kyllä se aika paljon sitä vähensi. Nyt voi käyttää vaikka näitä muita skillejäkin välillä sitten. Mana tuntuu loppuva. Mitä mä mahdan tehdä väärin, kun mulla loppuu mana tälle? Tässä varmaan kerätään manaa välillä. Johtuuko siitä, kun mä koen tätä ensimmäistä skilliä? Ja sitä varmaan koko ajan pitäisi spämmiä, kun 16 sekuntia on aika pitkä aika. Se on tässä välissä taas. En halua, että mana loppuu. Enkä tossa lukee Bones Harvested tuossa vihollisessa. Tai Bone Harvested oikeastaan. Sitten näin tätä ja Dead Grasp. Joo. No tankkiklassi tää on. Selvästikin sitten. Ja tietysti, jos käyttää Fighter Enhancementsia, niin siitä saa enemmän healthia myös, eli sillä se sopii tankkiklassiin. Sen takia minä käytän Chrono Commanderilla Fighteria, koska saa enemmän healthia. Ja sitten on mahdollisuus selviää, koska se kuitenkin tekee suht paljon damagea muutenkin, niin jos miettii meidän PvP:ssä sitä. Amuletin kanssa se on kyllä aika OP. Mä en tiedä miten se pärjää nykypäivän näitä klasseja vastaan, mä en ole kauheasti käyttänyt sitä PvP:ssä. Mut joku päivä tiedät taas PvP-videon sen kanssa ja
amuletin kanssa ja katsoin, että miten mä tuun pärjäämään sille. Odotan niitä valituksia, kun mä käytän amulettia. Sitä varten ne on ne amuletit tässä pelissä, että niitä käytetään. Jos joku ei halua käyttää niitä, niin sitten ei käytä niitä. Mä tuun käyttämään niitä, mä en välitä siitä ollenkaan. Sinne PvP. Jos joku haluaa niinku sellainen tapella jotain tiettyä henkilöä vastaan, niin sitten haastaa, mutta jos mennään random tappeluun, silloin pitää varmaan itsekin tajuta, että silloin käytetään kaikkea mahdollista, mikä niinku varmistaa sun voittos. Vaikka sen, sillä ei, se on totta sillä, että niinku voitto ei ole tärkeä, vaan yrittää parhaansa, mutta minkä takia mennä kuolemaan tarkoituksella sinne. Eikä se oo, etkä sä anna silloin parastas, jos sä et laita sitä amulettia. Et sä voit tehdä silloin parastas, jos sä et käytä amulettia. Jos toisella on amuletti ja sulla ei oo, niin... RIP. Okei. Oli tommonen, että toi oli aika hidas tappo. Tää on kyllä tankkiklassi. Tekee ihan hieno määrä damakea. Enhancementsia saattaa olla vähän huono, en ole ihan varma, mutta johtuukohan sitten aseesta, damage rangista tai mistä, mutta... Joo. Eikö tässä oikeastaan mitään muuta sitten ole... enempää kuin... tää klassi oli tässä todennäköisesti. Kannattaa hommata, jos tykkää tankkiklasseista. Joillakin suurimmalla osalla varmaan tää on jo. En suosittele hommaamaan Adventure Coinsilla, koska tää saa hommattua farmaamallakin kerran päivässä. Kuukausi siihen menee. Jos tankkiklasseista tykkää. Tää nyt kertoo aika paljon tästä klassista ja tää video sillä lailla, sen siis, mitä näillä mun enhancementsillä, niin tää klassi pystyy tekemään. Jokainen saa päättää itse ne enhancementsit. Mä en puutu siihen, en suosittele kenellekään mitään tiettyjä enhancementseja. En edes näitä, koska en ole varma, ovatko nämä yhtään niinku mistään kotosi. Mutta näitä on suositeltu Design Notesissa, joten uskon, että ne ovat ihan hyvät. Eli sekoitus, Fighteria ja Lakia tietysti. Oliko tää ase nyt ihan varmasti Laki? Oli. Hyvä. Alright. No. Kiitos kun katsoitte. Tämä video loppuu nyt tähän. Ja nähdään sitten ensi kerralla. Ehkä. Morjesta. Oho. Moi moi.